Finaalissa kohtaavat kotijoukkue Seinäjoki United sekä turkulainen HC Kilppari. Alkusarjassahan tämä peli päättyy Seinäjoella 2-2 ja vieraissa Kilppari voitti 5-0. Ottelun ensimmäinen 35-minuuttinen saadaan käyntiin. Serko! Serko! Pihain! Teemu! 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 Janon! Vaatu! Kiinni! Serko! Ottelu on pelattu 5 minuuttia, siirtyy Seinäjoki United 1-0 johtoon. Maalintekijänä numero 17 Sammy Saarinen ja syöttäjänä numero 20 Mikko Fiskaali. Ottelun toinen puoliaika on valmiina alkamaan. Tilanteessa 1-0 Seinäjoki Unitedille. Katsojat siellä katsomossa ovat valmiita pelin alkuun, samaten kuin siellä kotisohvilla. Ja peli lähtee käyntiin näin. Loppa! Hyvä! Hyvä jättää! Siinä Kilpparin maalivahti Jussi Luhta estää Mikko Fiskaalin maalinteon, mutta tilanteesta kuitenkin Unitedille lyhyt kulma. Se on tarkkaa on pelattu 48 minuuttia. United siirtyy 2-0 johtoon. Maalintekijänä numero 9 Petri Jalonen. Maalin syöttäjät numero 15 Juha Hakanen sekä numero 12 Teemu Kumpumäki. Puolustus tiiviiksi. United, jyrää vaan raakasti päälle. Hyvä Tomme! United taistelee, taistelee. Kun ottelu on jäljellä noin 10 minuuttia, HC Kilppari kaventaa 2-1. Maalintekijänä numero 4, Tommi Rantala. Goal!
jätkä. Kun ottelu on jäljellä noin 6 minuuttia, kilppari tasoittaa tilanteeksi 2-2. Maalin tekijänä jälleen kilpparin numero 4, Tommi Ranta. Ottelun varsinainen peli, joka päättyy tilanteessa 2-2. Muutaman minuutin kuluttua jatketaan jatkoajalla, joka pelataan 2 x 10 minuuttia. Ja jos tuona aikana ei saada ottelun voittajaa selville, on vuorossa rangaistuskuljetuskilpailu. Pelattu muutama minuutti, HC Kilppari siirtyy 3-2 johtoon. Maalin tekijänä numero 10, Simo Mäkelä. Ottelu on päättynyt. Vierasjoukkue HC Kilpparin 3-2 jatkoaika voittoon. Finaalisarja jatkuu huomenna Turussa.